kaikki alkoi 11 vuotta sitten, kohta jo 12 vuotta sitten, vuonna 2014. Mä olin juuri saanut valmiiksi Kiki ja Henri-sarjan. Susikuningatar oli tullut ulos ja mun piti miettiä, että mitäs sitten seuraavaksi. Ja olo tuntui tyhjältä ja epävarmalta. Ja aika pitkänkin siinä hain ikään kuin sitä kirjailijan polkuani, millainen on kirjailijana, koska Kiki ja Henri-sarja oli mun ensimmäinen fantasiatrilogia ja ne 3 kirjaa oli ensimmäisiä romaanimittaisia kirjoja. Ja koska se trilogia muodostaa kokonaisen kaaren, niin se aiheutti sen, että ikään kuin Susikuningattaren valmistumisen aikaan mulle tuli jonkinlainen toisen kirjan kriisi, mikä on hyvin tyypillistä kirjailijoille, että toisen kirjan kirjoittaminen onkin yhtäkkiä hirvittävän vaikeaa, koska siihen esikoisen on pistänyt niin paljon paukkuja. Ja siinä sitten mietiskelin, että mitä lähden kirjoittamaan, mitä suurta tarinaa, mitä isoa tarinaa. Mä kirjoitan monenlaisia tarinoita, monenlaisia kirjoja, mutta kyllä ne isot romaanimittaiset kirjat on se suuri rakkaus kuitenkin ja fantasiamaailmat, joihin voi uppoutua. Rojaman aikakirjat-sarja, tarkemmin sanoen siinä vaiheessa 3. sisar-romaani, lähti oikeastaan käyntiin sellaisesta haasteesta mulle itselleni. Eli mä huomasin, että mä en ollut ihan hirveästi kirjoittanut rakkaudesta. Ja mä totesin, että mä olin oikeastaan vähän vältellytkin sitä. Mä en kokenut sitä luontaiseksi itselleni. Mä en ole hirvittävän romanttinen ihminen ylipäätään. Ja jotenkin rakkaus on semmoinen vieras asia jollain tavalla. Toi kuulosti pahalta. Ei ihmisenä ehkä, mutta kirjailijana se oli vieras asia. Ja lähdin haastamaan itseni, että kirjoita kirja rakkaudesta. Ja jo oikeastaan siinä vaiheessa mä tiesin, että mä halusin kirjoittaa kirjasarjan. Eli mä lähdin suunnittelemaan maailmaa isolleen kirjasarjan kokoiseksi maailmaksi. Eli oikein kunnolla tulta päin, niin sanotusti. Mun teemani oli rakkaus. Mulla oli heti selvää, että siinä kirjassa pitää olla monenlaisia rakkauksia. Paitsi romanttista rakkautta, myös rakkautta ystävien välillä, rakkautta vanhemman ja lapsen välillä, rakkautta sisarusten välillä, mutta myös toksista rakkautta, rikki mennyttä rakkautta, epäonnistunutta rakkautta, rakkautta, joka ei saa vastakaikua. Kaikkien mahdollista. Samoin mulle oli aika selvää, että kaikki romanttinen rakkaus tai erottinen rakkaus, jota tässä kirjassa on, ei voi olla vain heterorakkautta. Mutta mä ajattelin tätä myöskin laajemmin. Että jos mä lähden kirjoittamaan kirjaa rakkaudesta, kirjaa, jonka teemana, suurena teemana, ydinsanomana on rakkaus eri muodoissaan, niin mä halusin rakentaa sen maailman myös sitä teemaa tukevaksi. Joten mä lähdin rakentamaan tätä Rojaman aikakirjojen kokonaisuutta palasista, elementeistä, joita mä itse koen rakastettaviksi. Yksi näistä oli manga ja anime. Ja mä luin erityisesti siihen aikaan, mä luin paljon mangaa. Ja mä inspiroiduin ihan valtavasti siitä, että miten manga käsittelee fantasiaa. Meillä länsimaisessa fantasiakirjallisuudessa on raskaana Tolkienin painolasti. Ja myöskin fantasia, skifi, kauhun, ne on lokeroitu hyvin vahvasti. Ja usein hyvin tarkkarajaisesti kuvaillaan, että mikä tekee jostakin kirjasta fantasiaa, mikä tekee siitä skifiä, mitäkin. Ja kaikki alalajit siihen lisäksi. Ja mä oon vähän semmoinen rebel tässä suhteessa jo Kikin ja Henrin aikana steampunk-fantasia kirjoittaessani. Steampunk itsessään on rajoja rikkova genre, jossa voi yhdistää kauhua, skifiä,
fantasiaa aivan iloitellen toisiinsa. Ja tämä on selvästi mun juttu. Genreblendaus on mun juttu. Ja halusin myös niin kuin jollain tavalla rikkoa fantasian rajoja Kolmannessa sisaressa ja mangan tapa käsitellä fantasiaa. Se, miten mangassa voi olla täysin älyttömiä juttuja, täysin älytöntä taikuutta, täysin älyttömän kokoisia aseita, kummallisia maailmoja, mitä ei selitetä sen kummemmin, ne vaan otetaan sellaisena kuin ne on. Niin tämä oli se, mikä puhutteli mua, että miten mä saisin kirjoitettua fantasiakirjan, joka käyttäisi näitä mangan tapoja käsitellä fantasiaelementtejä, tämmöistä fantasiailottelua tuoda siihen kirjalliseen proosatarinaan. Ja miten mä saisin sen tuntumaan siltä, että kun lukija lukee sitä, niin se ikään kuin muuttuu lukijan mielessä hyvin helposti matalalla kynnyksellä mangan tyyliseksi. Tämä oli mulle semmoinen pieni visuaalinen haaste itselleni kirjoittajana. Mä oon hirveän visuaalinen kirjailija ja siinäkin halusin pikkusen niin kuin haastaa itseäni. Lähdin suunnittelemaan tätä siltä pohjalta. Ja lisäksi mulla oli paljon inspiraatioita näistä rakastettavista asioista, jotka mulle henkilökohtaisesti rakkautta. No, skifi. Vaikka tämä on fantasiaa. Itse asiassa mä en tiedä, mä en osaa lokeroida tiettyyn genreen Rajamäen aikakirjoja, koska fantasia on ehkä lähinnä, koska se antaa paljon liekoa. Mutta skifi-elementit on siellä mukana ehdottomasti, koska skifi on mulle rakastettava asia. Koska noidat itsessään on hyvin skifistinen laji. He ovat pitkään avaruudessa matkanneita, äärimmäisen korkeateknologisia, kunnes jossain vaiheessa heidän historiassaan se äärimmäisen korkea teknologia on muuttunut biologiaksi. Ja noidat on ikään kuin evoluutionsa käyneet läpi sillä tavalla, että nyt tarinan maailmassa he ovat maagisia olentoja, mahdin olentoja, mutta heidän mahdillaan on biologinen ja teknologinen menneisyys. Ja ylipäätään kaikki muut paitsi ihmiset tässä maailmankaikkeudessa on avaruusolioita, sillä ei kun me ihmiset ne ymmärretään. Tietenkin muiden näkökulmasta myös ihmiset ovat avaruusolioita. Eli skifi todellakin mukana. Aikamatkailu, mä en tiedä onko se rakastettavaa, mutta tämä menee ehkä sinne haasteen puolelle. Haaste, jonka halusin itselleni asettaa. Aikamatkailutarinat on pahamaineisen hankalia kirjoittaa, minkä minä huomasin erityisesti Isetin solmussa. Ja hieman kirosin siinä kirjoittaessa itseäni tästä valinnasta, mutta näin tein. Olen haastettu, olen kehittynyt, tiedän paremmin ehkä jatkossa tai sitten ei. Mutta rakastettavia asioita, mustavalkoelokuvat, kyllä. Charlie Chaplin, Buster Keaton, kaikki suuret, ehdottomasti rakastamieni asioita. 2 lokaatiota erityisesti ihmisten maailmassa, Café Chaos et Cinema ja Garage Punk. Nämä oli mulle tavallaan tosi henkilökohtaisella tavalla rakastettavia lokaatioita, koska me ollaan ystävien kanssa nämä molemmat unelmoitu olemaan silloin, kun mä oon ollut suunnilleen noitien ikäinen, Lunen ja Sielin ikäinen. Eli meillä on ollut tämmöisiä suuria haaveita tehdashallidiskoista ja kahviloista, joissa näytetään mustavalkoelokuvia ja soitetaan modernia musiikkia. Siellä on ihanaa kaikkea kummallista ja mahtavaa. Nämä on molemmat mun unelmia siltä ajalta, kun itse olin Lunen ja Sielin ikäinen. Miten nyt Lunen ja Sielin ikä lasketa, mutta jos Lunen ja Sielu olisivat ihmisiä, niin suunnilleen sen ikäinen. Ja 2 todellista kaupunkia on toiminut inspiraationa tälle maailmalle. Ensinnäkin Tukholman vanha kaupunki. Siellä on yksi ihana, kaunis, vanha, vaaleanpunainen kivirakennus,
Ja kun mä näin tämän kivirakennuksen, mä tiesin, että toi on Lyceum, toi on se. Tämä oli tällainen hetki, kun joskus pohdiskelee silleen alustavasti sitä tarinaa ja miettii niitä kaikkia palasia, mistä se tarina koostuu. Ja tämä oli semmoinen oivalluksen hetki, kun mä näin sen rakennuksen ja mä rakastuin siihen ja se oli ihana. Ja mä tiesin saman tien, että tämä on Lyceum. Täällä tapahtuu asioita. Tietenkin se, miten mä kuvaan Lyceumin sitten noissa kirjoissa, se ei ole yksi yhteen sen todellisen rakennuksen kanssa, koska mä en toimi sillä tavalla, että mä ottaisin asioita todellisesta elämästä ja kuvaisin ne juuri sellaisena kuin ne on, vaan mä aina pistän ne mun mielikuvitusmankelin läpi. Toinen kaupunki oli Berliini. Me käytiin, nyt en muista vuotta, mutta me käytiin nuorisokirjailijoiden kanssa tämmöisellä vuotuisella kirjailijamatkalla Berliinissä. Se oli mun eka kerta Berliinissä ja mä rakastuin aivan täysin. En ole ainoa, tiedän sen hyvin. Niin monet suomalaiset rakastuu Berliiniin. Mutta mulle se oli myös sillä tavalla merkittävä, että kun mä kävin siellä ja mä näin sen kaupungin, niin sen urbaanin rähjäisyyden ja anarkistisuuden ja taiteen ja mielikuvituksen ja jotenkin vapauden, niin mä tiesin että sieltä lähti semmoisia ituja, jotka on vaikuttaneet aivan todella vahvasti Rajamen aikakirjojen maailmaan, ihmisten maailmaan nimenomaan. Rajamen aikakirjat on urbaanisarja ja mä itse asun maalla ja mä jouduin itse asiassa hakemaan sitä urbaania sykettä niihin kirjoihin ihan ottamalla itselleni vuokrakämpän välillä kaupungeista ehkä viikoksi jonkun Airbnb-kämpän, jossa mä vaan menin ja kirjoitin ja kuuntelin kaupungin ääniä ja näin ihmisiä ja kävin kahviloissa ja sain ikään kuin tankattua itteeni sitä kaupungin energiaa. Ja sitä kautta sitten sain noihin Rajamen aikakirjoihin sellaista fiilistä, mitä mun mielestä se kaipasi ja mitä mä en olisi ehkä saanut siellä maalla omassa työhuoneessa kökkiessä, jossa ainoa asia, mitä näkyy ikkunasta, on orava. Rajamen aikakirjoista ei oikeastaan voi puhua ilman, että puhuu niiden sateenkaarevuudesta. Koska kuten mä sanoin tuossa aiemmin, kun teemaksi valikoitui rakkaus, niin mulla oli ihan itsestään selvää, että se ei ole pelkästään heterorakkautta, vaan että lähdetään siitä, että kuvataan rakkautta, jolla ei ole rajoja. Ja panseksuaalisuus oli se päivän sana siihen aikaan, kun mä lähdin tätä suunnittelemaan, niin mä päätin, että noidat lajina on voittokohtaisesti panseksuaaleja. Eli panseksuaalisuus on noitien lajin yleisin seksuaalisuuden muoto. Mikä ei tarkoita sitä, että kaikki noidat on panseksuaaleja, piste. Heissäkin on yksilöllisiä eroja, mieltymyksiä. Kaikki he eivät tunne samalla lailla kaikkia kohtaan, vaan se on enemmän lajityypillinen ominaisuus. Panseksuaalit ovat ihmisten maailmassa vähemmistö, noitien maailmassa he ovat äärimmäisen suuri enemmistö. Mutta on esimerkiksi, jos ajatellaan vaikka Minuitin hahmoa, niin mulle oli hyvin selkeä se, että hän tykkää vain tietyn mallisista ihmisistä. Ja tämä tulee myös kirjoissa ilmi. Eli mieltymykset näkyy, yksilölliset mieltymykset. Myöskin Lune, mä itse asiassa mietin aika pitkäänkin, että onko Lune itse asiassa hetero. Hänellä ei ole romanttisia kohtaamisia Rajamessa noitien kanssa. Kaikki Rajamen noidat ovat naisia. Ja hän ei ole tuntenut kehenkään sillä tavalla vetoa siellä. Ja maassa hänen kohtaamansa romanttiset kumppanit ovat miehiä. Mutta sitten jossain vaiheessa Isetin solmua kirjoittaessa niin mä tajusin, että Iset olisi Lunelle sellainen henkilö, johon hän voisi romanttisesti ihastua. Isetillä ja Lunella on mun mielestä paljon semmoista niin kuin samansuuntaista värinää. Noidathan on lähtökohtaisesti monisuhteisia. Eli noidat ei ole
Jotkut noidat on yksiavioisia, jotkut moniavioisia, mutta lähtökohtaisesti, kuten he eivät ole heteroita, niin he eivät ole myöskään monogaamisia. Eli noidat itsessään lajina on tällaisia niin kuin rajojen rikkojia. Kolmas sisar ilmestyi vuonna 2018 ja se oli mulle semmoinen supervuosi. Siis mä en voi mitenkään muuten sitä selittää tai sanoa. Se oli kerta kaikkiaan mun kirjailijan urani supervuosi. Mä olin julkaissut Kurnivamaisen kissan Teemu Juhanin kanssa. Ja se oli ehdolla Pohjoismaiden neuvoston lasten ja nuorten kirjallisuuspalkintoehdokkaaksi. Iso kunnia, iso palkinto. Lisäksi se oli ehdolla tulenkantajapalkinnolle ja sitten mä voitin tulenkantajan 2018. Ja sitten kolmas sisar ilmestyi ja se oli lasten ja nuorten Finlandia-kirjallisuuspalkintoehdokkaana. Eli mulla oli siinä 2018 vuonna 3 ison palkinnon ehdokkuudet tai voitto. Ja yksi niistä oli kansainvälinen palkinto. Ja tämä oli, urani siihen asti oli mennyt tosi hyvin. Mä olin saanut tosi hyviä aiemmille kirjoille näkyvyyttä. Olin ihan kivasti niin kuin, koulukiertueilla kävin jo silloin ja näin edelleen. Erityisesti kauhutarinat lähti hyvin vetämään. Mutta ehkä joku tietoisuuden taso rikottiin. Et yhtäkkiä mä olin niin kuin omien pienten piirieni ulkopuolella jollain tasolla tunnettu. Ja musta tuntui, että yhtäkkiä mä olin vakiintunut kirjailija. Et mä olin jonkun sortin nimi. Ja mä aloin myös saada isoja apurahoja siinä vaiheessa. Ja nämä on varmasti yhteydessä nämä asiat keskenään. Eli tämä oli 2018 vuosi, oli mulle todella käänteentekevä ja todella hurja vuosi monella tapaa. Ja yhtäkkiä niin kun piti omakin pää nyt käyttää ihan eri asentoon, että kuka mä olen kirjailijana. Ja mä muistan sellaisen tunteen, että yhtäkkiä mua kuunneltiin. Että se on se ero. Että sitä ennen mä saatoin puhua ja läpistä ihan mitä vaan, vaikka somessa ja muuta, mutta sehän meni niin kuin, se katosi johonkin somehälinään. Mutta sitten yhtäkkiä, kun mä sanoin jotain, niin mua kuunneltiin. Ja tähän oli semmoinen, että oho, pitääkö nyt ruveta miettimään, mitä sanoo ehkä. En tiedä. No, en alkanut. Mutta joo, se oli tosi hurja vuosi. Mutta kolmas sisar otettiin hirveän hyvin vastaan. Se sai todella kivasti medianäkyvyyttä. Muistaakseni kaikissa isommissa päivälehdissä arvioitiin. Ja mulla on erityisen lämmin muisto. Hesari teki aivan upean jutun. Turkkari teki siitä myös tosi upean jutun, mutta Hesarista mulla on lämmin muisto sen takia, että Hesari otsikoi sen jutun Magdalena Hai tuhoaa ydinperheen. Tää oli aivan mahtavaa. Mä oon naurannut niin monet kerrat tälle otsikolle, että miten nimenomaan se, että kun mä yhtäkkiä olin siinä asemassa, että mä kuunneltiin ja sitten mulla oli tommonen otsikko. Aivan mahtavaa. Kiitos Hesari. Mä arvostin tätä, koska se sopii jotenkin tähän niin kuin kokonaismuutokseen ihan tosi hyvin ja sopii minulle ihmisenä myöskin, koska sen jälkeenhän minä olen tuhonnut paljon muutakin. Mutta joo, siis se sai hyvin mediahuomioon ja se sai nopeasti lukijoita ja se sai uskollisia lukijoita ja sellaisia, jotka todella kovaa ihastui tähän maailmaan. Ja tämä oli tosi hyvä voitto, koska Gigi ja Henri-sarjan fanikunta on ollut tosi ikään kuin
Kiki on semmoinen hahmo, mihin on kiinnytty tosi voimakkaasti ja se on ollut ihan valtavan tärkeä hahmo monelle lukijalle. Ja totta kai siinä oli pieniä paineita kirjailijana, että pystynkö mä tekemään toisen tällaisen maailman, joka puhuttelee lukijoita näin syvällisesti. Kikistä mä oon kuullut, että lukijat on esimerkiksi pukeutuneet Kikiksi kouluun ja kaikkea tämmöistä aivan ihanaa ja luovaa ja miten Kiki on tuonut heille jotenkin rohkeutta olemiseen. Ja sit semmoisen jälkeen, että jos esikoiskirja, trilogia jo herättää tällaisia tosi vahvoja tunteita lukijoissa, niin totta kai siinä oli pieniä paineita. Niin se, että sitten ne lukijat ilmestyi ja lukijat tykkäsi, ja lukijat näki, mitä mä olin hakemassa sillä sarjalla, niin se lämmitti ihan tosi paljon. Kritiikkiä mun mielestä tuli kahdesta asiasta, tai nämä on jäänyt mieleen mulle. Kritiikkiä tuli mangahenkisestä kannesta, tai semmoista, että ihan kaikki ei oikein digannut siitä. Ja siis mä ymmärrän, että siis tämmöisellä sarjallahan voisi olla semmoinen NS-perinteinen YA-kirjan kansi. Tämä erosi siinä ihan tosi paljon. Mutta me haluttiin sekä minä että kustantaja, että mun voimakas manga-inspiraatio näkyisi siinä. Ja haluttiin Nina van Rüdiger siihen kuvittajaksi, tai valittiin. Ja hän teki tosiaan, suunnitteli nämä hahmot, teki kolmannen sisaren ja Isetin solmun kannen. Ja sitten myöskin tuon Rajamen aikakirja T-paidan kuvan. Ja tämä oli tosi ihanaa. Ja meillä oli Niinan kanssa ihan tosi hyvä yhteistyö. Ja aika paljon, vähän jo niin kuin kuumoteltiin jotain tulevia kuvioita Rajamen aikakirjojen maailmassa. Mutta valitettavasti Niina menehtyi vuonna 2022. Ja Rajamen aikakirjat menetti kuvittajan ja maailma menetti hienon ihmisen. Kuunkehän kannen on tehnyt Elina Äijälä ja päätettiin jatkaa, tai tuntui luontevalta jatkaa tätä Niinan visiota. Ja Elina aivan upeasti toteutti Kuunkehän kannen sillä, että se sopii siihen muuhun sarjaan kyllä aivan mahtavasti. Joten joo, seison kannen takana ja kansivalintojen takana. Musta tämä oli oikea valinta ja nehän on tosi erottuvat myös ne kannet. Mutta ymmärrän sen, että moni olisi ehkä voinut haluta ns. Ehkä aikuisemmat kannet näihin, en tiedä. Ja nämä on oikeastaan valintoja, mihin sitten päätyy. Mangaan liittyen sitten oli myös lukijoita, jotka oli mangafaneja. Ja ne luki näitä kirjoja ikään kuin piruraamattua, että onko tässä nyt tarpeeksi mangaa ja mitä tässä nyt on. Ja ei ole minun mielestäni, tuntuu, että jotkut oli lukenut semmoinen niin kuin, ruksilista vieressä, että onko nyt tarpeeksi manga-vaikutteita, jotta voi sanoa, että tämä on manga-vaikutteinen sarja. Siinäkin on se, että ehkä siinä oli takana ajatus siitä, että onko tämä nyt taas yksi kirjailija, joka haluaa ratsastaa jollain trendillä, jota ei itse edes tajua, mutta minä olen manga-fani, minä olen anime-fani. Ja tämä oli mun tulkintani näistä asioista. Ja sieltä mä oon poiminut ne asiat, mitkä muhun vetosi ja mitkä oli mulle tärkeitä. Ja tietenkin niin kuin oman mielikuvitukseni kautta myöskin laittanut ne käytäntöön. Vielä kritiikkiä. Mä siinä alussa panin merkille ihan varmaan sen takia, koska tämä oli mulle itselle aika henkilökohtainen asia, että moni luki myös kolmatta sisarta silleen, että onko nämä nuoret noidat nyt tarpeeksi tai käyttäytyykö ne tarpeeksi sateenkaarevasti tämän kirjan aikana. Ja tämä oli tavallaan semmoinen, että kun mä olin kirjoittamassa vahvasti jo sarjaa ja mä tiesin, että tietyt pariutumiset eivät tule kestämään kolmannessa sisaresta eteenpäin ja tapahtuu muita asioita sarjan kuluessa, mutta se, että nuoret noidat ikään kuin pariutuu, he on itse
naisia ja tyttöjä pariutuu tai saa romanttisia suhteita aikaiseksi miesten kanssa. Kolmannessa sisaressa, niin se oli, mä joistain arvoista luista luin ikään kuin pettymystä siihen, että nyt ei ole tarpeeksi sateenkaarevaa. Mutta siinä ikään kuin sit unohdetaan se, että panseksuaalisuus nimenomaan tarkoittaa sitä, että tunnetaan viehtymystä ihmiseen tai noitien tapauksessa olentoon, ei sukupuoleen. Ja ehkä siinä oli sekin, että jossain määrin mä itse olin semmoisessa pisteessä näitä kirjoittaessani, että esimerkiksi kun 3. sisar julkaistiin, niin mä sanoin ihan suoraan, että mä en halua haastatteluissa puhua omasta seksuaalisuudestani. Se ei tuntunut mukavalta eikä luontevalta. Haluan puhua kirjasta, kirjan aiheesta, en itsestäni näissä haastatteluissa. Ja siinäkin mä mietin, että paljonko siinä oli ikään kuin vastaanotossa sitä, että kun mä en ollut julistamassa, että olen itse sitä ja tätä ja tuota, koska mä en ollut sanonut sitä selkeästi äänen eikä se tullut ilmi mun haastatteluissa, niin ehkä ihmiset luki myös sitä kautta, että onko ikään kuin tullut heterokirjailija kirjoittamaan jotain panseksuaalista noidista. Se oli silleen vähän harmillista, koska se on nimenomaan vahvasti se, miten seksuaalisuutta ja sukupuolisuutta kuvataan näissä kirjoissa, niin se syntyy kyllä pitkälti musta itsestäni myös. Niin tuommoiset on aina vähän kirjailijalle vaikeita, että nyt niin kun sitä ottaa helposti henkilökohtaisesti sellaisen kritiikin, kun toinen vaan lukee kirjaa. Kun kirjoittaa 11 vuotta kirjaa, niin se muuttaa ihmisenä sua ja sä muutut ihmisenä sinä aikana. Ja nämä on tavallaan kaksi eri asiaa. Sanotaan, että Rajamäen aikakirjat-sarjan kirjoittaminen on nimenomaan auttanut minua sanottamaan omaa queeriuttani paljon paremmin ja ymmärtämään sitä paljon paremmin. Kuun kehää kirjoittaessa mulla tuli hiukan tietynlailla kiire, koska mä olin kirjoittanut tätä sarjaa jo niin pitkään ja tämän viimeisen kirjan kirjoittaminenkin kesti 4 vuotta suunnilleen. Sinällään ei mitenkään erikoista tähän sarjan nähden, mutta alkoi tuntua siltä, että joku momentum on hiipumassa. Mun täytyy saada kirjoitettua tämä sarja ennen kuin mä muutun eri ihmiseksi. Ja ehkä mulla on joku semmoinen elämänvaiheen muutos ja seuraavat kirjat tulee olemaan erilaisia, mutta tämä sarja piti saada tähän 3. kirjaan asti ennen sitä. Ja mulla oli semmoinen kauhea raivi, että nyt tämä on puserrettava itsestään ulos kerta kaikkiaan, koska mä pelkäsin, että jos mä en pusera sitä, niin mä en kirjoita sitä. Ja toi sarja jää 2 kirjaan ja se olisi ollut ihan hirvittävä vahinko. Mutta sain valmiiksi ja olen tosi tyytyväinen siihen, mitä tein. Ja kaikki ratkaisut tuntuu niin kuin omilta ja perustelluilta, vaikka se oli vähän semmoista paniikinomaista se kirjoittaminen. Mutta miten muuten 11 vuotta, lähes 2000 sivua tekstiä. Miten tämä vaikuttaa kirjailijan? Se vaikuttaa muhun sillä tavalla, että mä oon semmoinen kirjailija, joka kiintyy hahmoihinsa ihan valtavasti. Mä tunnen niitä kohtaan rakkauden tunteita, aivan kuten mä tuntisin oikeita ihmisiä kohtaan. Ja mä muistan sen, kun mä kirjoitin Susi kuningatarta. Ja mä tiesin, että se sarja jää 3 kirjaan. Ja mä tiesin, että mä oon saamassa sen valmiiksi. Ja mulla oli tosi paljon semmoista niin kuin suruprosessia ja hyvästien jättöä se kirjoittaminen. Samalla kun mä kirjoitin, ja se oli tosi ihanaa ja lämmintä, mutta samalla ihan hirveän surullista. Ja siinä oli selvä semmoinen niin kuin jäähyväisten tunne kirjoittaessa. Rajamäen aikakirjat-sarja
mä suunnittelin sen jatkuvaksi sarjaksi. Eli että se ei välttämättä olisi trilogian mittainen, vaan jos kaikki myynnin ja markkinoinnin jumalat ja muut lukijat innostuisivat niin paljon, että tämä sarja myisi aivan valtavasti ja sillä olisi kysyntää ja sitä olisi järkeä tehdä näin isoja massiivisia eposkirjoja lisää, niin periaatteessa se maailma sallisi sen. Joten ehkä sen takia mulla ei kuun kehää kirjoittaessa ollut jäähyväistunne. Mä en ole käynyt läpi sitä suruprosessia. Ja mua vähän jännittää, että miten tässä sitten käykään. Voihan se olla, että mä olen vaan kirjailijana jotenkin kypsempi, kun silloin Kikiä ja Henriä kirjoittaessa mä jotenkin osaan handlata niitä tunteitani mielikuvitusolentoja kohtaan paremmin. Mutta ne hahmot on niin rakkaita ja niin jotenkin ihania ja kutkuttavia ja joskus kauheita ja niihin kiintyy. Ja mä ehkä haluaisinkin käydä läpi hieman mun lempihahmoja. Ja tässä on ehkä hyvä mainita, että mä useimmat nimet lausun suomalaisittain, mutta näähän on kaikki ranskankielisiä sanoja, näiden noitien nimet, ja ne kuuluisi periaatteessa lausua ranskankielisesti. Ja mulla on itse asiassa video tehty kirjailijakollega Maria Corolin kanssa, joka siinä videossa opastaa, että miten oikealla tavalla lausutaan nämä nimet. Nämä oli hauskat hahmot keksiä, koska siellä on päähenkilöhahmo selvästi. Siellä on sankari. Hänessä on kaikki niin kuin perinteisen sankarin ainekset. Ja hän on tosi... hän on kasvamisen matkalla ihan yhtä lailla kuin Lunekin näissä kirjoissa, mutta siellä on semmoinen topakka ja näpäkkä ja saa asioita tapahtumaan ja ei anna minkään lannistaa itseään. Siinä missä Lune sitten taas on hirvittävän arka ja jännittynyt ja yliajattelee kaiken. Hän ei tykkää juoksemisesta eikä liikunnasta, koska hän ei tykkää läkähtyä ja hän on mieluummin aina vetäytyvä kuin ulospäin suuntautunut. Ja hän nyt tekee asioita yleensä vaan sen takia, että siellä vie hänet jonnekin tekemään niitä. Ja Lunea kirjoittaessa tämä oli mulle selvästi semmoinen, mä muistan Isetin solmua kirjoittaessa, että mä olin aivan raivostunut Luneen, koska se on niin kertakaikkisen nynny. Ja miten semmoisen nynnyn kanssa toimitaan, miten se kirjoitetaan tekemään asioita, kun se ei halua tehdä mitään, se haluaa vaan väistellä kaikkea ja vaieta kaiken ja jännittää ja ties mitä. Mutta toisaalta siksi mä juuri Lunen valitsin, että hän on niinku se, vaikka siellä on suuressa roolissa, mutta ehkä kuitenkin Lune on se kaikista näistä merkittävistä hahmoista se merkittävin. Ja nimenomaan tämän takia, että musta maailma kaipaa tämmöisiä introvertteja nynnyjä, arkoja tyttösiä päähenkilöiksi. Ja hän ei ole missään tapauksessa tämmöinen topakkasankari, jolla on aina sanat valmiina ja muuta. Hän on tietty semmoinen, että sitten kun tarpeeksi tuupitaan tämmöistä hiljasta nynnyä, niin sitten sieltä löytyy se topakkuus ja tuli. Ja sitten saavatkin kaikki maailmat tuta. Minui on yksi rakastetuimpia hahmoja tässä sarjassa, ihan selkeästi ehkä Loirin ohella. Ja Minuita oli vaikea, mutta mahtava kirjoittaa, koska hän on niin harmaan alueella. Ja mä en itsekään ole aina aivan varma, että haluaako hän hyvää. Hänen laulunsa pakottaa hänet tekemään julmia, pahoja asioita. Se on se, mistä hänen mahtinsa saa voimansa. Mutta toisinaan musta itsestänikin tuntuu, mulla on semmoinen haisu, että Minuit saattaa myös nauttia siitä. Hän saattaa olla julma ihan ollakseen julma, ei välttämättä siksi, että hän laulunsa pakottaa, mutta Minuit on jännä.
Ja minuit on jännä myös siitä, että miten, tätä mä kysyn lukijoilta, miten Minuit voi olla niin rakastettava, koska hän on massamurhaaja ja hän ei mitenkään peittele sitä. Minui on Kaaosta käydyn sodan jälkeen toiminut Auben pyövelinä. Ja tämä kerrotaan. Hän on murhannut ei ihmisiä, vaan noitia. Toisia noitia nimenomaan. Ja tämähän on ihan hirveä asia. Ja silti lukijat rakastaa Minuitia. Joo, mutta tämmöistä tämä on. Kirjailijana kirjoittaa ihan hirveän tyypin ja sitten kaikki rakastaa sitä. Mutta kyllä mä tykkään sitten, kun Renardin tulee kuvioihin Isetin solmussa. Ja miten Minuin, Renardin ja Neftysin kolmidraama aukeaa. Ja Minuin ja Renardinen suhde toi mulle myös mahdollisuuden kirjailijana kirjoittaa vähän aikuisempia hahmoja tähän sarjaan, koska noin teininoidat ja niiden kaverit on hyvin teinejä. Niin musta tuntuu vapauttavalta, että mä voin kirjoittaa ikään kuin aikuisia noitia, aikuisia suhteita myös tähän mukaan ja rinnalle. Ihan niin kuin, ettei ole vaan ne 17-vuotiaat maailmanpelastajat pelkästään siellä gameissa ja tee kaikkea. Minuin ja Renardinen suhteessa musta on hienoa se, että miten epäsuhtainen se on. Renardin ei ole suurnoita, Minuin on valtavan voimakas. Ja kun noidista puhutaan, niin silloin se tarkoittaa sitä, että suurnoita, Minuitin tapainen suurnoita on lähestulkoon Jumala. Ja Renardin ei todellakaan ole. Hänellä on tietty spesifi mahti, mitä hän käyttää hyvin, mutta kaikessa muussa hän on aika tavanomainen. Ja tämä tuo semmoisen kivan kitkan siihen suhteeseen ja epäsuhden, mikä on kiinnostava mulle kirjana. Ne on tosi tärkeitä tässä sarjassa mulle ja mä nautin ihan hirveästi niiden näiden veljesten välisen kemian kirjoittamisesta. Se, miten 3 veljestä, jotka on kaikki kokeneet aika karuja asioita, joilla on traumaja menneisyydessä, jotka ei tiedä, mistä he on tulleet. Tai jos tietää Karlon tapauksessa, niin se ei ole mukavaa, mistä hän on tullut. Ja joilla on tuore trauma perheessä. Eli kun 3. sisar alkaa, Adamin, Niemanin ja Karlon hahmo, kasvatti-isä Joe on kuollut vuotta aiemmin. Eli nämä on surevia poikia, nuoria poikia, jotka suree. Ja tämä on ehkä semmoinen, mikä musta on aika kiinnostavaa heissä, että miten eri tavalla he käsittelevät tätä uutta elämäntilannetta. Ja tämä ehkä selkeimmin näkyy Niemanin hahmossa. Eli Nieman Quinn, joka on virallisesti tämän trilogian paha poika. Ja todellakin halusin kirjoittaa pahan pojan. Silloin kun mä päätin, että mä kirjoitan romantiikasta, mä tiesin heti, että mä kirjoitan kirjoitan pahan pojan. Ihana arkkityyppi. Byronilainen antisankari. Mutta Nieman on mahdollista lukea 2 tavalla. Ja tämä on kiinnostavaa ollut mun mielestä lukijapalautteessakin, että miten eri tavalla eri ihmiset lukee sitä hahmoa. Eli Nieman on mahdollista lukea nimenomaan tämmöisenä lähes kliseisenä pahana poikana, mutta Nieman on mahdollista lukea myös nuorena miehenä, joka on kokenut koko ikänsä rasismia, joka on menettänyt isänsä, joka on taipuvainen, jolla on sellainen persoona, että kun se kohtaa jotakin vaikeaa, niin se hyökkää ulospäin. Nieman on äärettömän rasittava tyyppi, äärettömän ärsyttävä. Ja se juuri hänessä on hirveän kiinnostavaa ja mulle kirjailijana se on myös hellyttävää, koska mä tiedän koko ajan, että tää on niin kuin nuori mies, jolla on ihan helvetin vaikeaa. Ja hän suhtautuu ja reagoi siihen aina huonoimmalla mahdollisella tavalla. Ja hän on siinä ikään kuin tosi
tosi uskottava tyyppi, vaikka hän on kliseinen pahapoika. Ja tällaiset asiat Rojamen aikakirjoja kirjoittaessa on mulle ollut tosi tärkeitä. Et vaikka mä kirjoitan arkkityyppejä, lohikäärmeitä, sotureita, kaikkea noitia, mitalia, myyttisiä asioita, niin silti siellä on aina se realismi ja uskottavuus kaiken sen alla. Miksi tämä hahmo käyttäytyy tällä tavalla? Niemannin hahmossa se tulee hyvin vahvasti esiin, että hän on hyvin vaikean alun elämälleen saanut nuori mies, joka reagoi valitettavasti epärakentavalla tavalla asioihin usein ja joutuu sen takia vaikeuksiin. Mutta Quinnen-poikien tapauksessa on myös kiinnostavaa mulle itselleni se, että heillä on tosi erikoinen perhe. Eli heidän perhekemiansa on syntynyt niin, että mamma Rosa ja Joe, ensinnäkin he ovat molemmat maahanmuuttajia. He asuvat Saksassa, mutta Rosa on Italiasta ja Joe on Englannista. He ovat adoptoineet 3 poikaa, joista ensimmäinen on Niemann. Niemann tuli perheeseen ensimmäisenä, ihan vauvana. Sitten seuraavaksi tuli Adam, joka on tämä Mowgli, joka ilmestyi kun tyhjästä 4-5-vuotiaana noin. Ja hän siis tuli vasta pitkään Niemannin jälkeen tähän perheeseen. Ja viimeisenä tulee Carlo, joka tulee 8-vuotiaana huonosti kaltoinkohdeltuna lapsena. Ja tämä itsessään myös vaikuttaa siihen, että miten nämä veljekset toimii keskenään. Eli vaikka Adam on vanhin veljeksistä, niin Niemann on ollut pisimpään perheessä. Ja kun Niemannin suhde Carloon selittyy tätä kautta myös mun mielessä, koska Niemann ja Adam ovat hyvin lähellä iältään toisiaan, niin he on olleet pidempään yhdessä. Ja Niemann on ikään kuin alustavasti jo hyväksynyt Adamin perheeseen, koska hän on ikään kuin saanut kaverin Adamista. Mutta sitten tulee Carlo, joka on tämmöinen pieni raukka ruipelo ja ikään kuin Niemannin silmissä ehkä ylimääräisenä, että mitä tämmöisiä tänne tarvitaan meidän kotiin enää, että eikö täällä ollut jo ihan tarpeeksi ihmisiä. Ja Niemann, koska on Niemann, reagoi kaikkeen mahdollisimman huonolla tavalla, niin se aiheuttaa koko tämän kirjasarjan ajan hankausta Carlon ja Niemannin suhteeseen. Nämä on mulle itselle kirjailijana hirveän mielenkiintoisia. Ja se, että miten koska mä tunnen nämä hahmot näin hyvin ja koska niillä on näin niin kuin loogiset ja uskottavat ja realistiset taustatarinat, niin ne hahmot itsessään ne alkaa jossain vaiheessa kuljettaa sitä tarinaa eteenpäin niin, että mulla ei ikään kuin ole valinnanvaraa kuin mennä tiettyyn suuntaan, johon ne hahmot osoittaa, koska ne toimii sen oman logiikkansa mukaan, joka ainoa hahmo. Ja ne ei voisi toimia millään muulla tavalla. Mulla on tiettyjä hahmoja Rojamen aikakirjoissa, jotka on mulle tosi tärkeitä, vaikka ne voi olla aika pienissäkin rooleissa. Tämmöisiä hahmoja on erityisesti maahinen Gret. Sen ei pitänyt olla mitenkään tärkeä hahmo, mutta siitä jotenkin tuli semmoinen, että mä halusin aina hänet Gretin johonkin kohtaukseen ja tekemään asioita ja olemaan hyvin Gret. Ja tämmöiset hahmot on ihania, koska ne ikään kuin kulkee siellä tarinan sivussa ja tekee omia asioitaan siinä tarinassa. Mutta ne ei välttämättä ole niin kuin ikinä minkään keskiössä. Mutta ne kuljettaa juonia eteenpäin ja luo semmoista syvyyttä tarinaan. Ja Gret on ehdottomasti tämmöinen hahmo. Ehkä pienin hahmo, joka on mulle ihan supertärkeä, on Niemannin hyvä ystävä Lacey. Lacey on tosi kiinnostava. Ja mua vähän harmitti, että mä en pystynyt häntä tuomaan enempää esiin. Koska hän on tosi jotenkin omalaatuinen tyyppi ja mä tiedän tasan tarkkaan millainen tyyppi hän on. Ja musta on ihanaa, että Niemannilla on semmoinen kaveri
jonka kanssa hän pystyy samaistumaan hyvin näihin henkiasioihin, henkimaailman asioihin. Ja Lacey on ehdottomasti mulle semmoinen tyyppi, jota olisin mielelläni käyttänyt enemmän, mutta hänelle ei kerta kaikkiaan ollut tilaa ja sivuja. No haltijat tietenkin. Haltijat tekee omia haltijajuttujaan. Ja mä pidän hirveästi, tai väärin sanottu, musta Neftys on tosi hauska tyyppi kirjoittaa, mutta en mä hänestä pidä. Hän on kauhea. Hän on hirveä ja hän on taas näitä niin kuin psykopaatteja, mutta Neftys on tärkeä hahmo, koska hän on heijaste minuitille. Ja englanninkielisessä kirjallisuudessa ja elokuvassa puhutaan foil-hahmosta, eli semmoinen hahmo, joka ikään kuin heijastaa toista hahmoa ja sillä tavoin voimistaa sitä ikään kuin tärkeämpää hahmoa ja sen ominaisuuksia. Neftys erityisesti suhteessaan Renardineen on hyvin vahva heijaste minuitille. He on molemmat aika kyseenalaisia hahmoja. Kumpikin on tehnyt kauheita asioita. Kumpikaan ei julkisesti ainakaan kadu tekemien asioita. Ja Renardin on ihastunut molempiin ja molemmat ovat ihastuneita Renardineen. Ja siinä Neftyksen hahmossa ikään kuin Minuit saa jonkinlaisen pelastuksen, koska Minuissa on huomattavissa jonkunlaista hyvyyttä kuitenkin. Ja ehkä pilkahdus siitä, että Minuitin laulu pakottaa hänet tekemään julmia asioita. Kun taas Neftys tekee julmia asioita ihan omasta halustaan. Häntä ei kukaan pakota siihen. Päinvastoin hän on omassa yhteisössään hyvin etuoikeutetussa asemassa oleva haltija ja hän silti valitsee olla murhaaja ja metsästäjä. Joten siinä mä tykkään siitä, että miten Renardinen naismaku on niin hirveä. Se on kutkuttavaa. Mutta myös se, että miten Minuit ja Neftys heijastaa toisiaan hahmoina. Mä pidän siitä, mä tykkään siitä tosi paljon. Iset on hahmo, jota mä olisin halunnut tuoda enemmän. Samalla tavalla kuin Gret ja Lacey. Iset kiinnostaa mua itseäni. Mä tykkään siitä tosi paljon ja mä olisin halunnut. Tai en ehkä olisi halunnutkaan, mutta olisi ollut kutkuttavaa ikään kuin nähdä isetiä enemmän. Ja se nyt on mitä on, mutta kyllä mä ymmärrän, että sivuhahmoja kuuluu olla. Mutta iset on mulle itselleni kiinnostavampi hahmo kuin mitä se näkyy niissä kirjoissa, koska iset on sivuhahmo. Selkeästi. Mutta joo, aina välillä tulee tämmöisiä, että olisipa kiva. Mutta ehkä nämä voi olla vain tunteita, jotka on ihan hyvä jättää sinne tunteiden tasolle. Ja antaa isetin seikkailujen tapahtua siellä näkymättömissä rivien väleissä. Kysyin somessa Linkkarissa ja Mastodonissa lukijoilta, että jos he haluaa kysyä multa jotain tämän kirjasarjan kirjoittamisesta. Pitkän epoksen kirjoittaminen, se lähtee mulla nimenomaan maailmasta ja hahmoista. Eli nämä on kaksi asiaa, mitkä pitää olla, ei tarvitse olla valmiita heti, mutta niillä pitää olla hyvät perusteet. Mun täytyy tuntea se maailman sisäinen logiikka ja
miten ne hahmot toimii, millä perusteilla, minkälaisia tyyppejä ne on. Ja sitten kun tämän tietää, niin sitten se alkaa niin kuin, että ne tapahtumat itsessään tapahtuu pitkälti sillä tavalla, kun se maailman logiikka ja hahmojen logiikka yhdistyneenä määrää. Mä suunnittelin kirja kerrallaan, eli 3. sisaren loputtua mä en ollut ihan varma, mihin mä veisin sitä tarinaa. Mä tiesin, että mä haluan tuoda sinne avaruushaltijoita siihen kuvioon. Mutta mulla on ollut tavoitteena näitä kirjoja kirjoittaessa ikään kuin kirjoittaa estottoman suurta ja eeppistä. Ja viedä se eeppisyys ikään kuin sen kirjan mitassa tappiinsa. Ja kirjoittaa jokaisen kirjan loppu niin, että sekä mulle että lukijalle tulee semmoinen olo, että miten tämä tästä voi jatkuu enää isompana ja mahtavampana ja eeppisempänä, koska tämä on nyt jo niin eeppistä. Ja se on se kantava ajatus ollut koko ajan. Eli mä kirjoitan itseni ikään kuin kuilun partaalle joka kirjan lopussa, miettimättä yhtään sitä, että miten mä tästä jatkan, ja sitten mä lähden jatkamaan. Mutta sanotaan näin, että Isetin solmun lopussa oli jo aivan selvää, että mihin tämä maailma on menossa, nimenomaan maailma. Eli Rojamen aikakirjoissa paitsi hahmot, niin maailma on yksi hahmoista todella vahvasti. Tämä on maailmafantasia, maailmaskifiä. Eli maailmojen kohtalot on koko ajan olleet tarjottimella. Vaikka mä en olisi ehkä 3. sisarta kirjoittaessa sitä näin muotoillutkaan, mutta nyt se on helppo nähdä, kun taaksepäin katsoo. Että näin todellakin on ollut koko ajan. Tässä on kyse maailmojen kohtaloista, eikä yhtään sen vähemmästä. Ja nimenomaan tämä maailmojen kohtalo mä tiesin Isetin solmussa, koska siinä vaiheessa kaikki palikat oli kohdillaan ja kaikki hahmot toimii tietyllä logiikalla. Kaikki on menossa tiettyä asiaa suuntaan tai asian suuntaan, asiaa kohti. Joten sitten piti vaan kirjoittaa kuun kehä. Piti vaan kehitellä se juoni, että miten pisteestä A päästään pisteeseen B. Ja siitä se lähti. Mutta mä tiesin, että mitenkään spoilaamatta kuun kehää tässä. Tiesin, mitkä olennot tulevat uusina olentoina tai lähes uusina olentoina Framille, mitä noitien maailmalle tapahtuu, mitä tapahtuu ihmisten maailmalle ja mikä on ikään kuin se luonnon elementti, minkä kanssa pelataan, koska kaikissa näissä kirjoissa on joku vahva luonnon elementti, mikä ikään kuin osaltaan kantaa myös sitä tarinaa kohti väistämätöntä loppua. Mutta joo, nämä on semmoisia asioita, mitä niin kuin maailmaa rakentaessa just miettii, että miten se maailma itsessään kantaa sen tarinan. Ja tämä on mulle oikeastaan kaikessa kirjoittamisessa hirveän tärkeää, jos on yhtään pidempi tarina, että se maailma, hahmot, nämä kun on kohdillaan, niin se juoni ja tarina, se jotenkin lutviutuu. Ja mä itse asiassa tätä videoa varten kattelin vähän vanhoja muistinpanoja ja totesin siitä, että jotkut asiat, mitä mä oon pohtinut, että menisikö tämä näin tai menisikö tämä noin, niin ne on mennyt todella eri tavalla. Että sitä niin kun suunnitelmia voi tehdä, mutta niihin ei kannata jäädä kiinni. Ja totta kai, että jos olisi tehnyt toisen valinnan, niin sitten olisi ehkä lähtenyt se kokonaisuus vähän eri suuntaan. Mutta jokainen valinta, minkä on tehnyt, niin se on tuuppinut tiettyyn suuntaan, koko ajan ikään kuin kapeampaan suuntaan, kunnes kuun kehässä mä en voinut tehdä kuin tiettyjä valintoja, koska mä tiesin, että tulee tapahtumaan tietyt suuret asiat. Ja siihen nähden kaikkien muun täytyy ikään kuin vaan sopia siihen isoon kuvaan.
suunnittelen. Mä teen semmoisen niin kuin, ikään kuin luurangon kyllä suunnittelen juonikuviot, mutta mä oon valmis aina myös poikkeamaan niistä, jos tuntuu siltä, että se mun alkuperäinen suunnitelma ei toimi tai se on väärä ja näin voi käydä hyvin usein. Et sit pitää vaan olla valmis soveltamaan. Ja loppujen lopuksihan se on niinku semmoista palapelimäistä se mun rakentaminen. Et kun mä rakennan tarinaa, niin mä aloitan kirjoittamisen hyvin intuitiivisesti kirjoittamalla yksittäisiä kohtauksia ja katson sitten jossain vaiheessa, että miten ne kaikki sopii kokonaisuuteen. Jotkut kohtaukset lähtee pois ja niitä ei tarvita. Jotkut on heti alusta ikään kuin avainkohtauksia, jotka mä tiedän, että näiden täytyy tapahtua jossain vaiheessa, jos ei tässä vaiheessa, mihin olen alun perin tai suunnitellut. Ja kyllä mä näen, että tarinat on hyvin tämmöisiä muovailuvahamaisia olentoja. Et niistä pystyy irrottamaan kappaleita ja sitten yhdistämään uudelleen, kunnes saa sen muodon, minkä haluaa. Mä luulen, että tämä on toiminut mulla nimenomaan tähän epos-tyyliseen tarinaan hyvin. Että mä oon niin valmis ikään kuin tekemään sitä muovailuvahatyöskentelyä tosi paljon ja aika rajustikin. Että joku kohtaus, missä tapahtuu, mä tiedän, että jonkun asian pitää tapahtua, mutta mä en välttämättä tiedä, että ketkä hahmot siinä on tekemässä sitä. Mä saatan kirjoittaa sen saman kohtauksen eri hahmojen näkökulmasta, laitan eri hahmot tekemään niitä omalla tavallaan. Ja sitten se asia tapahtuu, mutta se ei välttämättä tapahdu ollenkaan sellaisella tavalla kuin mitä mä oon kuvitellut siinä suunnitteluvaiheessa sen tapahtuvan. Mutta se asian on pitänyt tapahtua ja sitten se on vaan sovellettava siihen, että miten se sopii siihen kokonaisuuteen. Se oli Isetin solmussa erityisesti vaikeaa saada kaikki hahmot tiettyyn pisteeseen. Aikamatkailutarinnoissa on aina se piste, jossa ikään kuin tarina nitkahtaa eri suuntaan. Ja sitten jos palataan siihen pisteeseen, niin kuin Isetin solmussa tehdään, niin kaikkien hahmojen pitää olla paitsi tietyssä niin kuin lokaatiossa ja heidän pitää olla tietyssä pisteessä. Heidän pitää olla tietyssä kohdassa omaa henkistä kehitystään ja omaa tarinan kaartaan. Ja tämä tekee sitä vaikeaa. Rajamäen ja maan aikatasot sitten ja todellisuudet, kun ne eroavat toisistaan, niin se vaikuttaa itsessään jo siihen paljon. Että miten niitä rakennetaan ja miten sekavaksi kaikki voikaan mennä. Se, mitä ei voi liikaa korostaa, on kustannustoimittajan merkitys kaikelle tälle. Eli se, että mulla on Otavassa kustannustoimittaja, joka ymmärtää tällaisia rakenteita ja osaa tosi hyvin tukea mua siinä, että mä saan jonkun järkevän kokonaisuuden tästä epoksesta kasaan, niin se on ollut aivan kullanarvoista. Ja mä oon monet kerrat miettinyt, että jos mulla olisi eri kustannustoimittaja, jolla olisi ehkä eri vahvuudet, eri ajatukset siitä tarinan kulusta, eri näkemys, niin ne kirjat olisi erilaisia, koska kustannustoimittajan kanssa tehdään niin tiiviisti työtä tämmöisen 11 vuoden aikana yhden ja saman tarinan parissa käytännössä. Että sitten se kustin merkitys on ihan tosi iso. Tähän on oikeastaan 2 syytä. Toinen oli tämä manga inspiroituminen. Eli monessa mangassa, mitä mä luin sattui olemaan nimenomaan nimiä, jotka ovat ranskankielisiä sanoja. Ja tämä jotenkin vetosi muhun ihan suunnattomasti ja mä päätin, että tämä on ikään kuin, kunnianosoitus näille mangoille. Myös se, että ranskan kielihän on hieno, kaunis kieli ja se on kuitenkin tosi vieras kieli ja siellä on paljon kauniita sanoja, joista voi tehdä kauniita nimiä. Niin tämä itsessään oli musta kiehtovaa. Ja mä tarkistin ihan äskettäin tuolta noin väestörekisterin etunimipalvelusta, että Suomessa on sen nimisiä ihmisiä kuin
lune, ciel, aube ja minuit. Eli kaikki nämä niin kuin äidit ja tyttäret, joista tämä tarina lähtee, niin on olemassa Suomessa ihmisiä, jotka on tämän nimisiä. Eli ei olla ihan hirveän kaukana todellisuudesta tässäkään kuitenkaan sitten. Loirin nimi. Tästä on kysytty multa paljon. Eli miksi laitoin kissademonin Loirin nimeksi Loiri? Koska niin monella tulee mieleen yhtymä Vesa-Matti Loiriin tästä. Ja täytyy myöntää, että eka kertaa kun mulle itselle tuli mieleen Vesa-Matti Loiri, oli se, kun Kolmas sisar oli jo kirjoitettu, Otavalla oli luettu sitä ja joku otavalainen sanoi mulle, tai kysyi multa tämän saman kysymyksen, että miksi tämän kissademonin nimi on Loiri, koska hänelle tuli siitä Vesku mieleen. Ja tämä ei vaan tullut mulle kerta kaikkiaan mieleen koko sen 4 vuoden kirjoitusprosessin aikana. Mä en tiedä miksi. Vesa-Matti Loiri on osa munkin lapsuutta. Mä oon 80-luvun lapsi, niin totta kai kaikki Vesa-Matti Loiri on ollut hyvin näkyvä hahmo munkin lapsuudessa, mutta se ei tätä kirjaa kirjoittaessa tullut mieleen. Ja mä joudun ihan miettimään sitä tarkkaan. Mistä Loirin nimi tulee? Se tuli intuitiivisesti ensinnäkin. Tämä ei ollut tietoinen päätös. Useimmat mun päätökset kirjoissa on tietoisia, mutta joskus mä teen täysin intuitiivisia päätöksiä, koska ne vaan tuntuu hirveän hyviltä. Mutta näin jälkikäteen ajateltuna, mä luulen, että mä oon miettinyt sanaa loiro, jota mä käytän itse tosi paljon. Mulla on kissoja ollut aikaisemmin ja kissat kun on semmosia vähän käärmemäisiä ja venyviä ja muita, niin silloin mä sanon, että kissa on loiro. Myöskin mun koirani on toisinaan loiro silloin, kun koirilla saattaa näyttää yhtenä hetkenä tosi pieniltä ja sitten ne onkin yhtäkkiä venyy tosi pitkiksi ja silloin koira on loiro. Eli loiro ja loiriminen tuo mun mieleen tietynlaisen käärmemäisyyden, tietynlaisen muodon muuttamisen. Ja demonit ovat muotoa muuttavia olentoja. Ja loiri demonin muodossaan on mun mielestä nimenomaan vähän semmoinen käärmemäinen, vähän lonkeroinen. Sillä kuvataan lonkeroita ja muuta. Se on loiro, mutta loiro ei ole hyvä sana nimeksi. Mä en tykkää siitä. En haluaisi nimetä ketään loiroksi. Ja siinä tulee Lune mukaan kuvioihin. Eli Lunehan nimeää Loirin osana tätä familiaarista taikaa, jonka Minuit on tehnyt. Ja siinä vaiheessa tulee mukaan myös se, että Lune puhuu ranskaa. Muinaisrojaamme on lähes niin kuin ranskaa. Nykyrojaamme on ehkä vähän enemmän sekoitus erikielistä, mutta muinaisrojaamme pyhien kissojen kieli on käytännössä ranskaa. Jos Lune sanoo Loirin nimen, hän sanoo sen Loiri. Ja silloin mulle tulee mieleen Loire. Mulle tulee mieleen joki. Mulle tulee mieleen virtaavat asiat. Edelleen palataan siihen loiroon. Käärmemäiset virtaavat asiat, joki, muodonmuuttajat. Kaikki tämä. Joten sitten ollaan tämmöisellä niin kuin intuitiivisella, tämä kuulostaa kivalla tasolla. Niin, en mä tätä pysty sen paremmin selittämään, mutta ei kertaakaan kirjoittamisen aikana en ajatellut itse Vesa-Matti Loiria. Ajattelin loiroja, koiraloiroja ja kissaloiroja ja muodonmuuttajia ja venyviä asioita. Niin. No, trilogia saatiin siihen kuntoon ja mä kirjoitin sen kirjan Kuun kehän
sitä silmällä pitäen, että tämä trilogia on valmis. Kaikki langat ei tule solmittua. Siellä on paljon tapahtumia, joissa on ikään kuin tulevien juonien siemen. Ja paljon enemmänkin ehkä. Mutta kaikki sanotaanko alkuasetelman kannalta keskeiset asiat tulevat tyydyttävään pisteeseen. Ei välttämättä loppupisteeseen, mutta tyydyttävään pisteeseen. Eli kirjoitusprosessi lähti siitä, että mä kirjoitin kirjan niin, että mä oon tyytyväinen siihen, että se on kokonaisuus. Trilogia. Tää on hyvä näin. Mua ei jää harmittamaan se, jos mä en koskaan palaa Rojaameen millään tavalla. Ja tavallaanhan tämä on, kun Kuun kehä tästä lähtee lukijoille, niin tämä on alku. Mulle ehkä tämän kirjasarjan parissa tai tämän trilogian parissa loppu, mutta lukijoille se vasta alkaa. Ja mä tiedän, että moni on ehkä niin kuin kartellutkin kesken olevan sarjan lukemista. He haluaa lukea nimenomaan kokonaisia sarjoja ja heille avautuu ikään kuin koko Rojaamen aikakirjojen maailma tästä vasta ensimmäistä kertaa, mikä on aika hienoa. Ja sitten vihdoinkin ne, ketkä on uskolliset lukijat, jaksaneet odottaa näitä kirjoja vuoden perään, että mä saan ne tehtyä, niin vihdoinkin heillä on jotain luettavaa. Kaduttaako mua se, että näissä meni niin kauan? Ei missään nimessä. Jokaisella kirjalla on oma syntyaikansa. Ja musta ei ole toivottavaa kenenkään kannalta, että lähdetään sellaisen kilpajuoksuun, että jos aloitetaan Young Adult-sarja, niin sitten se on tykiteltävä ulos vuoden välein, ellei jopa niin kuin puolen vuoden välein, eli 2 sesongissa saman vuoden sisällä. Se toimii semmoisessa tilanteessa, jossa kirjailijalla on jo hyvin valmis konsepti ja hän on jo tosi pitkällä niiden kirjojen kirjoittamisessa, mutta useimmitenhan kirjallisuus syntyy ihan älyttömän hitaasti, vaikka se siltä näytä. Useimmat kirjat on eläneet kirjailijan päässä vuosikaupalla ennen kuin ne on kaupoissa. En mä halua lähteä siihen, että mä kirjoittaisin kilpahevosen selässä. Mieluummin mietittyä ja toivon mukaan aikaa kestävää kirjallisuutta, joka on löydettävissä uusille ja uusille sukupolville. Kirjat on kuitenkin pysyviä asioita ja tarinat on pysyviä asioita. Ja mä yritän tähdätä siihen, että mun tarinat ja mun kirjat olisi relevantteja lukijoille vielä pitkän aikaa sen jälkeen, kun ne on julkaistu. Ja tämä mulla tulee ehkä siitä, että kun mä oon nähnyt jo yhden sarjan mitassa, Gigi ja Henry-sarjan suosion, miten se on se pysyvä suosio. Se on jotenkin aivan älyttömän arvokasta, miten lukijat, jotka on ollut Gigin ikäisiä, kun ne kirjat on tullut ulos ja on aikuisia nyt, niin on jaksaneet lukea tässä aikuistuessaan niitä kirjoja. Ja tämä on sellainen, että tähän mä haluan tähdätä. Pysyvän kirjallisuuteen ja sellaisen kirjallisuuteen, joka kantaa lukijaa pitkän aikaa ja joka jotenkin elää lukijan kanssa.